No niin, eli moro vaan taas kaikille ja tervetuloa pitkästä aikaa uuden unboxausvideon pariin. Tuossa pikkukuvassa vähän pelottelin tällä, että on Kiinan tilailut loppumassa ja se on ihan paikkansa pitävä juttu. Tässä on Iltalehdellä uutinen aiheesta tullut uuden vuoden seutuin, niin tosiaan ensimmäinen heinäkuuta astuu voimaan uudistukset, että pitää nämä alle 22 euron paketitkin tullata ja siihen tulee muistaakseni semmonen 3 euroa suunnilleen lisää ihan niinku automaattisesti ja tulikohan siihen vielä semmonen vero päälle, että no tullin sivuilta sen voi tarkemmin lukea, jos kiinnostaa. Mutta tähän reagoineena mä oon aika aktiivisesti nytten tilaillut tuolta AliExpressistä näitä paketteja ja tässä olisi nyt 9 kappaletta näitä ja eiköhän aleta avaamaan. Aloitetaan vaikka tästä. Joo, puoli vitsillä tilasin, kun ei oo pahaa hintaset, niin tämmöset niinku auton pultteihin saa tommoset muovikuvut punaiset, niin mulla on Mersussa sisustassa vähän punaista, niin mietin, että jos sopii siihen, niin vois nuo ehkä laittaa. Joo, mennäänpä vaikka seuraavaan tässä. Joo, eli nämä on melkein puoli ilmaisia tuolla, niin ajattelin tilata varastoon ihan kunnon satsi. Eli tämmösiä pieniä rengasliittimiä. Oiskaan nää ollut jotain 50 senttiä pussia. Tulikohan näissä nyt 100 vai 50. No, mäpä korjaan tähän, jos on väärä tieto. Niin voisin nää hinnat aina mainita. Nää oli ehkä 2 euroa. Joo, siinähän meillä olisi tämmönen näin. GoPro magneetti kiinni. On kyllä aika kevyen olon, että en tiedä pysyykö tämä kovin hyvin, mutta saa vaikka auton konepeltiin tai katolle tai johonkin. Ehkä hirveän koviin vauhteihin uskalla jättää, mutta ihan kätevä kuitenkin. Ihan jämäkästi tää tarraa, kun testasin tuossa polkupyörän runkoit. Kyllä se ihan hyvältä vaikuttaisi. Sen hinta oli muistaakseni 3 euroa luokka. Sitten tästä tämmönen. Joo, eli pari kappaletta tämmösiä Mercedes-Benzi nanomattoja, eli toinen näistä on kaverille, mutta toisen mä ajattelin itselle vaikka tuohon tietokoneet pöydälle, niin pysyy vaikka puhelin siinä kätevästi. Sitten tästä. Eli tämmösiä kuparitiivisteitä. Tää oli ehkä vähän heräteostos, mutta näitä jos tarvii johonkin, niin nyt ainakin löytyy. Joo. Ja hinta näillä oli varmaan 2 ja 3 euroa väliin. Noin, eli siinähän olisi GoPro-kiinnikkeitä. Olikohan näitä nyt yhteensä 12 kappaletta.
sisältäen tarrat ja nämä kiinnikkit. Eli yhteensä niinku 12 ja 12. Nämä oli pari euron luokkaa. Kun katsoo, että minkä hintaisia nuo on Suomessa, niin on ihan järkevää tosiaan tilata tuolta Kiinan mailta. Siinähän olisi vähän isompi kasa näitä GoPro-tuotteita. Saapa nähdä, miten me saadaan tämä auki. Joo, eli tässähän olisi 4 kappaletta tämmösiä erittäin käteviä vaikka kypärään tämmösiä G-mountteja. Mulla oma tämmönen halkissa ja eihän niitä ollut varalle, niin piti sitten veljeltä lainata, kun kävi kelkkailemassa, niin nyt niitä on ja hyvä näin. Sitten tässä on tämmösiä niinku litteämpiä vastaavia 10 kappaletta. Niin nämä hinnat. Nää oli niinku euron pari ja tää oli ehkä 2,5 euroa nämä 10. Sitten on tämmönen kypärään saa tuohon suun kohalle. Tämmönen kiinnikin. Ihan kätevä. Vaikka kelkkailussa tai moottoripyöräilyssä kautta mopoilussa. Voisi joskus kokeilla tuommoista vähän uutta kuvaa kulmaa. Että ei aina tarvitsisi näkyä se kypärän reuna siinä. Tähän väliin. On se hyvä tuo. Batteri. En muista sanoiko, mutta tämähän oli 3 euro luokkaa. Näitä tarroja lisää. Näitä voi laittaa tommosia, jos on vaikka repinyt kiinnikkeen jostain kypärästä, niin repiä sen tarran siitä muovista pois ja laittaa uuden tarran paikoilleen, niin on vielä täysin käyttökelpoinen kiinni. Joo, sittenhän me viimeistä tässä vietes ja katsotaanpa mitä tämä sisältää. Nämähän oli vajaat pari euroa, että ei pahaa hinta siitä. Olisikohan tämä setti ollut jotain 3 euron luokkaa sitten. Noniin. Tää on oikeastaan semmonen huipennus. Eli tämmösiä LED-pötköjä ja näitähän meillä on 5 paria eli 10 kappaletta. Ja näitten värihän on aika hieno. Eli vaalean punaisia pitäisi olla. Eli pinkkejä näin niinku kansan kielillä. Ja nämä oli erittäin halpoja, että olisiko ollut euron pari. Eli yhteensä 5 luokkaa nämä kaikki. No joo, siinäpä ne oli tämän kerran tuotteet tuolta AliExpressistä ja mullahan on sieltä lisää vielä tulossa. Kommentoi vaikka alas, että tehdäänkö niistäkin videota tai jätä peukku tälle, niin se on hyvä juttu. Ja laitahan kanava tilaukseen, jos et ole vielä tilannut. Mutta joo, eiköhän me testata näitä vielä tähän videon loppuun, kun pitäisi ihan siistejä olla. En ole varma miten näkyy kameraa, mutta täytyy sanoa, että aika herkullisen värinen on. Näitä voi sitten asennella vaikka johonkin auton jalkatilaan tai vastaavaan.
No joo, laitetaanpa se tuonne takaisin. Kiitos kun katsoit ja eiköhän me nähdä jälleen seuraavassa videossa. Ei muuta kuin kanava tilaukseen ja peukkua videolle ja sehän on moro.